Mikä on funktio? Funktio voidaan ajatella olevan eräänlainen koje, joka sisältää sisäänmenoaukon ja ulostuloaukon. Syötetäänpä funktioon luku 1 ja katsotaan mitä käy. Eli funktion sisään menee luku 1. Mikä luku tulee ulos? Ulos näyttää tulevan luku 3. Syötetään nyt funktion sisään luku 2. Luku 2 näyttää muuntuvan funktiossa luvuksi 4. Mitä tapahtuukaan, jos tähän funktioon sijoitetaan negatiivinen luku, esimerkiksi luku -1? Ulos näyttää tulevan luku 1. Onpa merkillistä. Kokeillaan sitten lukua 0. Luku 0 näyttää muuntuvan luvuksi 2. Siis kun funktioon syötettiin luku 1, se muuntui funktion sisällä luvuksi 3. Vastaavasti luku 2 muuntui luvuksi 4. Matemaattisia merkintöjä käyttäen tämä voidaan ilmoittaa myös näin. Eli funktion sisään laitetaan luku 1, ulos tulee luku 3. Vastaavasti muuttujan luvulla 2 funktion arvo on 4. Eli sulkuihin muuttuja ja on-merkin jälkeen tulee ulos tullut luku, eli funktion arvo kyseisellä muuttujan arvolla. Luku -1 muuntui luvuksi 1 ja 0 luvuksi 2. Eli muuttujan arvolla -1 funktion arvo on 1, muuttujan arvolla 0 funktion arvo on 2. Mikä on kyseisen funktion sääntö? Eli millä logiikalla funktio muuntaa lukuja? Huomataan tästä, että jos funktioon syötetään mikä tahansa luku, ulos tulee aina 2 suurempi luku. Eli jos sisään laitetaan x, funktiosta ulos tulee x plus 2. Siis 2 suurempi luku arvoltaan kuin x. Eli funktion sääntö fx on x plus 2. Muuttujan arvolla x, funktion arvo on 2 suurempi kuin x. Entä mitä tarkoittaa funktion kuvaaja? Funktioita voidaan kuvata seuraavalla tavalla. Otetaan käyttöön lukusuora x sekä lukusuora y ja merkitään lukusuoralle sen asteikko. Jos aikaisemman funktion sisään laitettiin luku 1, ulos saatiin luku 3. Nyt voidaan kuvata x-akselilla sisään mennyttä lukua ja y-akselilla ulos tullutta lukua. Eli sisään luku 1, ulos luku 3. Kyseinen piste löytyy tästä koordinaatistosta täältä. Piste 1, 3, eli muuttujan arvolla 1, funktion arvo on 3. Joten näin. Muuttujan arvolla 2, funktion arvoksi saatiin äsken 4, eli kyseinen piste löytyy koordinaatistossa tuolla. Nämä pisteet siis kuvaavat kyseistä funktiota. Muuttujan arvolla -1, funktion arvo oli 1, nollassa se oli 2. Mikä on kyseisen funktion sääntö? Sääntö fx on x plus 2, eli ulos tullut luku on 2 isompi kuin sisään mennyt luku, pätee myös monelle muulle luvulle. Esimerkiksi puolelle 2 suurempi luku on 2,5, muuttujan arvolla 1,5,
funktion arvo on 3,5 ja niin edespäin. Kaikki pisteet näyttävät asettuvan tällaiselle suoralle, eli tämän funktion kuvaaja on tämä suora. Funktion fx on x plus 2, kuvaaja on siis suora y on x plus 2. Tämä on loogista, koska nyt y-akselilla kuvasimme funktion arvoa. Kokeillaan seuraavaksi toista funktiota. Syötetään funktioon luku -1. Ulos näyttää tulevan luku 1. No mitä käy, jos syötämme funktioon luvun 1? Ulos tulee luku 1. Kokeillaan seuraavaksi lukua 2. Ulos tulee luku 4. Entä sitten luku 3? Luvulla 3 saamme ulos luvun 9. Joko keksit funktion säännön? Kokeillaan vielä lukua 0. Luvuna on 0, myös ulos tuleva luku on 0. Joko keksit, mikä on funktion sääntö? Nyt funktio muutti luvun -1 luvuksi 1, luvun 1 vastaavasti luvuksi 1, luku 2 muuntui luvuksi 4, luku 3 luvuksi 9 ja luku 0 muuntui luvuksi 0. Mikä on kyseisen funktion sääntö? Tästä huomataan, että jos funktion sisään laitetaan luku x, ulos tulee sisään laitettu luku potenssiin 2, eli x toiseen. Matematiikassa tämä merkitään siis näin. Muuttion arvolla -1, funktion arvo on 1 ja niin edespäin. Funktion sääntö on siis fx on x toiseen. Vastaavat pisteet koordinaatistossa -1 ja 1, 1 ja 1. Näiden avulla voidaan hahmotella funktion kuvaajaa. Piirretään koordinaatisto, siihen asteikko ja merkitään pisteet koordinaatistoon. Funktion kuvaaja alkaa hahmottumaan, mutta jos nämä pisteet eivät riitä vielä funktion piirtämiseen kunnolla, on laskettava lisää pisteitä. Ja näin funktion kuvaaja alkaa hahmottumaan. Funktion sääntö oli fx on x toiseen. Tässä on siis piirrettynä käyrä y on x toiseen.